No niin, terve! Tänään minä vietän syntymäpäiviä. Kun kaikki paskat velokkaajat, minäkin esittelen ostoksia. Siellä on sipsuja, kippua, mitä ne kamerakuvasta varmasti näy, mutta ei se haittaa menoa. Kermaviiliä, jumalauta. No, mikä on pläni, niin karkkia vielä. Pläni on siis seuraava, että vain homot käyttävät valmiita dippejä. Niin täältä maustehyllystä, ei ole kaikki mausteet, niin teen omat dippinä tietenkin. Tosi yksinkertaista hommaa, heität vaan mausteet ja sekoitat. Tarkistat sit maun sitten sen jälkeen. Eli varmaan tossa chiliä, kurja, grillausmauste, jne. Ihan niinku perusdippiä tähän. Sitten koiralla on täällä tekemistä. Eli tosiaan, jos lemmikin omistaja olet, niin kannattaa käydä kaupasta ostamaan. Eikö sano. Tämmönen helveti iso, kuumissa, vitusti lihaa. Tykkäyksiä. Joo, häntä heilu. Tommonen helvetin iso, missä on lihaa, tommonen maksaa 1,30 €. Ja koiralle on siitä tekemistä pitkäksi aikaa. Tulipas taas paska V-logi, ei mitään taustalla soi maailman asiallisin biisi. Ai niin, kävin myös totta kai Alkossa, kun olen niin teini ja täytän 20. Mutta tosiaan, ostin myös biisimukaisesti asialliset tuotteet. Eli pettymys oli, että ei kysynyt papereita, niitä ei nyt kun se kuulostaa, vaikka ostin viinaa. Niin jes, virtuaalikikkeli kasvaa. Tämmöstä ostin. Tää on tämmöstä naatiskelua. Se on niinku semmonen tosi silkkinen ja no niinku nimestä voi päätellä suklainen. Tosi hyvää semmoista, ei voi kyllä juoda niinku yhtä pulloa enempää, on kyllä makeeta. Ja yleensä ostaa just tällaiset synttärit ja tämmöset, niin jees. Sitten, nyt kun vihdoinkin saa sitä viinaa itekin hakea, ei tarvi avovoima hakea puolestani, niin tämmöstä kuin Courier Napoleon. Ja brändilaatu on VSOP:ta ja tää on tämmöstä niinku ihan semmoista niinku tosi hyvä perusbrändi. Ei ole nyt rahatilanne semmonen, että olisi voinut tämän kalliimpaa ostaa. Tää on semmonen 17 €. Mutta tää on siis tosi laadukasta, et ei tarvii niinku sylkeä ulos sitten. Ja on aina huvittunut sellaista brändi nimittäin, tai konjakki. Konjakki on varmaan yksi asia, mikä menee kaikista eniten sekaisin ihmisille. Sama juttu champagnen kanssa. Konjakkihan on siis tällaisessa ranskalaisessa Cognac-kylässä tuotettu viinas. Ja sen nimi on konjakki, koska se tulee sieltä kylästä. Ja kaikki muu, mikä tulee tämän Cognac-kylän ulkopuolelta, on brändiä. Ja brändi on brändiä. Eli no, periaatteessa siis ei sinällään voi sanoa, että on mitään erityistä eroa. Totta kai on taas nämä salaiset reseptit ja sitten nämä niinku, tietenkin sit myös sekin, missä se kasvaa. Siis nämä rypäleet, mistä tehdään, eli totta kai sillä on vaikutusta. Mutta ei, niinku, ei ole millään tavalla, no, saatan olla väärässä, niin kuin aina, mutta kylässä ei ole mitään semmoista, mitä ei ole missään muualla maailmassa. Ja tässä nyt puhun paskaa ja no, nyt kun on synttärit, niin saa tehdä vähän pidemmän V-logi, eiks niin? Ja sitten puhua vähän enemmän paskaa. Aivan. Unohdin mainita, ei varmaan mitään ihmeellistä taaskaan, mutta siis Olvin Reino. Tölkki näyttää Reinolta ja sisältö on sama kuin Olvin lasipullossa. Näin olettaisin. Niin kuin Olvilla on yleensä ollut tapana. Ei mitään ole niin oikeasti ole erikoista niin noissa Olvin NS-erikoisolueissa ja tollasessa. Ja niin, sitten omenalimppari ja
Ja Dr. Pepperia tuli myös mukaan. Ihan niinku krapulaa varten, mutta myös varmaan eksyy näitä alkoholittomia ihmisiä, niin heitä varten ajateltuna ostettu vähän erikoista limukkaa. Ja niin joo, siinä sain synttärikortin, siinä on kaunis naamani. Siinä pääsin siviilipalvelukseen. Ihan vain provosoidakseni kaikkia isänmaahinttareita. Ei siis ei siinä mitään isänmaa hieno juttu. Oikeastaan on isänmaallista mennä sivariin armeijan sijasta. Enpä kerro miksi. Saatte itse päätellä. Ja joo. Eikä ollut tässä. Varmaan taas paska kuvanlaatu. Ei voi mitään. Ei mun tee asetuksista kiinni. Niin ja... Ai niin joo. Hyvää syntymäpäivää, Juu. Hyvää syntymäpäivää. Tulipas tästä taas korni video. Ei voi mitään. Ei todellakaan voi mitään. Niin siis ei voi mitään. Ei pitäis vetää kyllä näitä improvisoituja juttuja. Niinku huomaat. Niinku se extempore. Ei vittu.